Se on terve moro, hei! Ja tervetuloa jälleen kerran Tapioteen kyytiin. Lykkäsipäs kauniin ilman tälle sunnuntaille. No, aamupäivä oli tosin hieman harmaa ja vilpoinen. Nyt iltapäivän puolelta sitten alkoi tuo aurinko paistahan ja vähän lämpeni. Jos meikäläisellä on semmoista joutoaikaa, joka voisi esimerkiksi käyttää pyöräilyyn, no todennäköisesti lähden silloin pyöräilemään. Tuttuun tyyliin kamerat laulaa ja saan sinulle näitä tunnelmia tältä lenkiltä jaettua tämän videon välityksellä. Tälle päivälle ei ole sen ihmeempää reittiä tullut piirrettyä. Ajattelin, että jossakin tuolla Helsinki-Vantaan lentokentän pohjoispuolella kävisi vähän niitä rauhallisempia seututeitä ajelemassa. Kenties saattaahan sitä vaikka poiketa noin brevettimielessä käymään kaupassa ja ties vaikka hakisi jätskitkin. Siihen olisi yksi mahdollisuus tuolla Lahelassa. Loin semmosen pienen katsauksen tonne pohjoisen suuntaan. Siellä on sen verran tumman näköisiä pilviä kyllä, että vähän saa jännätä. Tarvitseeko hakea viilennystä jäätelöstä? Vaikka eikö tässä sillä lailla, että saan kenties virkistävän vesisuihkun tuolta taivaalta. No ei siinä sitten käy sen kummempaa muuta kuin, että jäätelörahat säästyy. Täällä selvästi tänään tapahtuu jotakin, mistä minä en ole tietoinen, kun tuossa tuli pari maastopyöräilijää vastaan ja näillä näkyy olevan numerolaput tuossa pyörän tangossa. Onko täällä joku maastopyörä tapahtuma nyt menneillään ja sitten tätä tietä pitkin kulkee joku pyörätiesiirtymä? Saas nähdä. Täytyypäs pitää silmät ja kamera auki. Nyt siellä tulee nojapyörä vastaan. Mikä homma täällä oikein on? Varo pyöräilijät. Jos mua keskitään varoa pyöräilijöitä, pitääkö mun varoa ihtiänikin? Osallistuja numero 106. Terveisiä ja tsemppiä kisaan. Oon mä varmaan se ennenkin sanonut, mutta mäpä jankutan, että pyöräily on yllättävän mukava harrastus. Katsokaa vaikka itse. Mä voin näyttää. Eikö se vaan näytäkin mukavalta? Mitäs mä sanoin? Ja siitä minä käännyn Lahelaan. Hetkisen päästä tässä tien varrella on kauppa. Nyt kun täällä on näin nätti ilma ja pyöräkin on pistetty brevetti setappiin, niin nyt nämä leikkis, että nämä olisi brevetillä ja nyt tässä meidän leikki brevetissä siinä kaupan kohdalla olisi kontrolli. No mutta hyvänen aika. Tuolla puiden ja pusikoiden takanahan se kauppa näkyykin jo olevan. No niin, on sitten leikisti leimattu K-Market Lahelassa 29.5.22 kello 15.58. No niin, namskutaralla.
on hyvää. Tämä notkuminen kauppojen ja huoltoasemien pihoilla ja parkkipaikoilla. Tämä on oleellinen osa pyöräilyä. Mä oon ennenkin pysähtynyt tässä jätskikahville. Parhaimman tietoni mukaan viimeksi se oli edellisellä kerralla. Mä vaan arvioin, että siitä on ehkä 4 vuotta jo aikaa. Täältä vähän evästä reservi, jos tulee vielä reisun aikana nälkä. Mä vähän suunnittelin, että ajasin tuolta Seutulan kautta. Siellä mahtaa meikäläinen päästä vähän maanteenkin laitaan. Ei mene tämmöiseksi kelvigrindaamiseksi ihan koko reissu. Aika mukavahan se tällä kelveilläkin on ajella. Se on aina pääasia, että tulee ajeltua. Meno on mukavaa ja turvallista. Kunto kasvaa ja veri kiertää. Oliko täällä QLVtä? No siellä näkyisi oleva. Tämän täytyy olla se hetki, kun kahvi alkoi vaikuttamaan. Tuntuu, että salaman nopeasti jostakin löytyy semmoista ylimääräistä wattia tonne polokimiin. No tietysti kun ajelee tämmöstä lyhyempää lenkkiä, niin näillähän sitä voi ajaa vähän lujempaa kuin mitä yleensä on tottunut noilla pitemmillä siivuilla vetämään. Täällähän on aivan upeata tämä maisema. Miten sitä ei ole täällä tullut useammin ajeltua? Vähän niinkä semmonen extended version tuosta lentokenttälenkistä. Minä niin sanotusti nautin olostani ja toivon, että mun päälle ei ajeta. On vähän tuoreessa muistissa vielä taannoiset kolhut. Se on silmät auki oltava. Vähän ikävä kyllä sillä, että pitää olla semmonen lähtöolettama, että toisilla tienkäyttäjillä on silmät kiinni. Ja itsellä on sen verran enempi sitten oltava silmät auki. Taas testataan vähän. Laitetaan aivan tuosta raskaita pykälää ja katsotaan paljonko ketjukirjalla saa kiihtymään. 5-2. Häh? Vilikasinpa tuossa karttaa ja huomasin, että vähän suunnittelin ajavani toista kautta kuin täältä. Kun ei mikään reaaliaikainen paikannus ole päällä, niin mulla ei mikään kepsi tuossa ole stemmissä rääkymässä, että olet hyvä mies ajanut jo käännöksestäsi ohi. Vaikka mitä väliä sillä on. Piti siis kääntyä monta kilometriä takaperin jo tuolle Seutulan tielle. Ei se mitään. Nyt mennään Metsäkylän kautta sitten. Viikko sitten reveetillä mulla oli vielä pitkälahkeiset housut jalassa sortsien päällä. No silloin se tuuli oli kyllä sen verran pureva, että ei haitannut yhtään. No tämä on nyt ensimmäinen tämmönen maantielenkin tapainen, kun on pelkästään ajopaita ja sortsit jalassa kotua lähteisä. No on mulla toki tämmöiset uudet ajohanskat. Vähän tässä testailu mielessä käteeni nämä laitoin. Kyllä ne vähän tätä näppituntumaa tai kouratuntumaa pehmentää tässä, kun eri puolilta tankoa tulee pideltyä kiinni tässä ajon aikana. Mutta siis mukava ajaa kevyet vaatteet päällä. Taas on kyllä semmonen mäki, että suorastaan houkuttelee testaamaan, pääseekö tällä pyörällä lujaa. No joo, hetkessä 50. Nopeudet on ollut välillä tähtitieteellisiä. Voi vitsi. Kauheaksi hurjasteluksi mennyt tämä reissu ja kaikkein olennaisin eli banaanisyönti on vielä tekemättä.
Joo, siellä se kypsyy. Banaania. Tämä on tiettäkö niin hieno hetki tämä ylikypsän banaanien syönti, että laitetaan toinenkin kamera kuvaamaan tätä ihanan juhlavaa kesäistä hetkeä. Ai, vad? Ei mennyt vielä linssirikki. Voi vitsi. Tämä on semmonen kova onnen kamera. No niin, nyt syömme banaania. Se on kova tyylirike, jos on tämmöiset 50 sentin hintaiset ajolaset päässä silloin kun syö banaania. Lentokentän äänet kuuluvat jostakin kauempaa. Päällimmäisenä kuitenkin lintujen laulu. Näinpähän tuossa äsken auto, jonka katolla oli maastopyörä. Ja maastopyörän ohjaustangossa sen näköinen plätkä. Numero nimittäin, että on kyseisen pyörän omistaja varmaan osallistunut siihen mystiseen pyörätapahtumaan, jonka tuossa alkumatkasta bongasin. Ihan mielenkiintoista, onkohan tämän videon katselijoista joku ollut siellä? Jos olet, niin kirjoita terveisiä kommenttikenttään. Ja saa sinne kirjoitella muutenkin. Tarinoiminen on aina mukavaa. Se on sillä lailla, että jokainen pyörälenkki alkaa jostakin ja loppuu johonkin. Ja väliin jää polkemista. Alkaa hiljalleen kuitenkin ole he tämän päivän polkemiset polettu tämän lenkin osalta. Videolla nähdyt tapahtumat saavat mennä tämmöisen yleisen randoilun piikkiin. Kylläkö se on kesä saapunut. Se on ihanaa ajella ralehkilla. Yhtä lailla kun lenkki alkaa tulemaan päätöksensä, samoin tulee tämä video. Hyvä ystäväni, on siis aika tullut kiittää sinua siitä, että sinä katsoit tämän videon. Ja jälleen kerran on ollut iso ilo jakaa näitä tämän päivän yleisen randoilun piikkiin meneviä pyörähetkiä sinulle näiden kuvien välityksellä. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi ja takkuu varmasti me nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Jos kiinnostaa statistiikka, niin siinä on vähän lenkkiä numeroina. Sen verran kertyi mittaa. Sen verran pyörä liikkeellä. Ja sen verran kilometrejä reilun 5 viikon ajalta. Katsotaan vielä ajoaikainen keskinopeus, kun sen hyppäsin yli. 22,61. Mukavia lukemia.